Moikka! Mä halusin tänään puhua vähän työttömyydestä. Mut luokitellaan tällä hetkellä pitkäaikaistyöttömäksi ja mä saan aika usein kysymyksiä, että miksi mä oon työtön. Mä haluaisin tällä videolla käydä läpi muutamia asioita työttömyydestä, millaista se on ja miksi joku ehkä on työttömänä pitkään. Aloitetaan siitä, kun mä jäin työttömäksi. Mä valmistuin kesällä 2015. Sen jälkeen mä vietin loppukesän lomaillessa ja syksyllä mä aloitin työnhaun. Noin puoli vuotta mä varmaan hain töitä, kunnes mä tulin siihen tulokseen, että ajoneuvoasentajille ei ihan kauheasti ole töitä tarjolla ja se ei ehkä sittenkään ole se työ, mitä mä haluan tehdä työkseni. Mä koin, että mun koulutus oli täysin riittämätön tekemään töitä sillä alalla, enkä mä muutenkaan enää ollut niin kiinnostunut autoista työkseni. Se oli semmoinen asia, mitä mä tykkäsin harrastaa ja tehdä omalla ajalla. Yhtenä ongelmana myös esiintyi mun unirytmi, joka on iltapainotteinen, yöpainotteinen. Mä en oo aamuihminen, mä en halua olla aamuihminen. Mä en halua mennä 8-4 töihin, mä haluan mennä myöhemmin töihin. Jos se on vain jollain tavalla mahdollista, niin mä menen mieluummin ilta- tai yötöihin. No näiden kahden asian perusteella me ruvettiin Tampereella nuorten turvatalolla miettimään, että mitäs seuraavaksi. Mihin mä voisin hakea töihin tai opiskelee. Koulun penkki ei mua koskaan ole sillain houkutellut, eikä se ole se mun juttu, joten ensimmäisenä tietysti tuli mieleen, että mä yritän hakea kaikkea työtä, mitä mä vaan pystyn. Ehkä melkein seuraavat puoli vuotta mä sitten hain kaiken näköistä duunia. Mä hain kauppaan, varastoon, henkilökohtaisesti avustajaksi, kaiken näköistä. Kesällä mä sitten sain töitä henkilökohtaisena avustajana ja mä olin siellä kesäkuun, mutta meillä ilmeni siinä työsuhteessa sellaisia ongelmia, että mä en siellä pystynyt jatkamaan. Sen kuukauden jälkeen mä olin aika rikki, mä olin aika poikki, mä olin tosi väsynyt ja mä olin tosi hämmentynyt. Taas mä mietin, että mitä mä oikein haluaisin tehdä, mitä mä voisin tehdä, mitä mä jaksaisin tehdä. Nyt syksyllä ja loppuvuodesta mulle on tullut semmoinen ajatus ja halu, että mä voisin tehdä tarjoilijan töitä. Mä haluaisin päästä opiskelemaan tarjoilijan ammattitutkinnon ja sen jälkeen tehdä töitä joko ravintolassa, kahvilassa tai baarissa, koska siellä pystyy tekemään iltaduunia ja yöduunia, mikä olisi mulle se kaikista paras vaihtoehto. Kouluun ei ihan noin vaan päästä. Mä nyt toivon, että keväällä alkaa aikuispuolella semmonen tarjoilijakoulutus, mihin mä voin hakea, mutta koska mulla on jo yksi toisen asteen koulutus, eli ajoneuvoasentaja, niin se vaikeuttaa mulla opiskelupaikan saamista. Mutta se ei ole silti mikään täysin este. Työkkäristä ei juurikaan olla oltu yhteydessä muhun. Sieltä on tullut yksi työtarjous ajoneuvoasentajaksi. Mä hain sinne ja mä en saanut sitä paikkaa. Mä oon käynyt työkkärissä muutaman kerran sellaisella ammatinvalintapsykologilla, joka on jonkun verran auttanut ja kertonut mulle erilaisista vaihtoehdoista, mutta oikein mikään ei ole tuntunut semmoiselta omalta tai järkevältä tai hyvältä vaihtoehdolta. No millaista sitten on olla työtön? Mä voin ihan suoraan sanoa, että mun mielestä työttömänä on ihan perseestä. Mua ärsyttää, että mulla ei ole minkäänlaista päivärytmiä. Mua ärsyttää, että mulla ei ole arkea ja viikonloppua. Mulla ei ole lomia. Mä elän jonkun toisten rahoilla, jota mä en haluaisi tehdä. Ja ne rahat ei edes ole kauhean isoja. Ne on sellaiset, että niillä juuri elää. Mihin on niinku tarkoitettukin. Ainoita hyviä puolia työttömyydessä on se, että sulla on aikaa itsellesi. Niinku esimerkiksi harrastuksille, kavereille, perheelle. Sä voit tehdä vapaaehtoistyötä. Kauhean paljon muita hyviä puolia mä en työttömyydessä näe. Mä oon ollut itse niin pitkään työttömänä ja kotona, että mä oon ehkä ruvennut jopa masentua tähän kotona oloon. Mua ahdistaa olla kotona, koska mä oon ollut täällä niin pitkään ja mä oon täällä kaikki päivät. Tai no en nyt kaikkia päiviä, mutta tosi usein, koska mulla ei ole mitään töitä tai koulua. Kun on työttömänä pitkään, niin siinä helposti ajautuu semmoiseen oravan pyörään. Eli ei halua olla työttömänä, mutta jää työttömäksi. Ja sitten yrittää etsiä jotain koulua tai töitä tai jotain tekemistä. Ja hakee ja tekee ehkä sen eteen jotain, mutta kaikkialta vaan tulee kieltävää vastausta tai ei tule vastausta ollenkaan. Se on tosi rasittavaa, koska siinä rupeaa menee se usko siihen asiaan. Rupeaa ärsyttää ja väsyttää se jatkuva hakeminen, kysely, hakemusten täyttäminen ja kaikki. Sitten sitä tuntuu, että ehkä helpompi onkin jäädä sinne vaan kotiin, koska sitten ei tarvitse tehdä mitään. Tietysti se vaan jatkaa ja lisää sitä huonoa oloa tai huonoa fiilistä ja sitä työttömyyttä. Että ei se ainakaan sillä poistu, ettei tee mitään. Mutta mulla on monta kertaa tässä vuoden aikana ollut semmoinen olo, että mä en jaksa. Mä oon niin kyllästynyt, mun on tehnyt mieli luovuttaa. Mutta aina on onneksi ollut joku, joka on aina auttanut ja potkinut eteenpäin, että hei, haetaan jotain, hei, tehdään jotain. Ja kaikilla ei sellaista ole, joten mä ymmärrän erittäin hyvin sen, että sinne kotiin on tosi helppo jäädä.
Mutta se, että sinne kotiin jää, niin ei aina tarkoita sitä, että sinne haluaa jäädä, vaan siitä vaan tulee niin iso, pienistä asioista tulee vaan niin iso kokonaisuus, että silloin on tosi hankala enää tehdä mitään ja lähteä purkaa sitä. Yksin varsinkin on tosi hankala löytää, että mistä sitten sitä lähtee niin kun sitä asiaa eteenpäin ajamaan. Tuossa aiemmin saatoinkin mainita, että työttömistä saatetaan ajatella, että me ollaan laiskoja tai me ei haluta tehdä töitä, me halutaan päästä sieltä, mistä aita on matalin, me vaan halutaan ottaa, mutta ei antaa. Ja me vaan halutaan ilmaista rahaa tai jotain muuta vastaavaa. Ja mä oon itse törmännyt tosi usein tämmöisiin väittämiin ja luuloihin, mitkä ei ainakaan mun omalla kohdalla pidä paikkaansa. Varmasti on myös niitä ihmisiä, mutta se, että on typerää olettaa, että kaikki työttömät on semmosia. Mä itse haluun ja yritän parhaani, että mä en ois työtön. No miten sitten selviytyä siitä, ettei tuu tuollaista oravan pyörää, ei masennu, pääsee töihin tai kouluun? Voi sanoa, että se on välillä aivan helvetin vaikeaa. Jos mä olisin yksin pelkästään tässä, mulla ei välttämättä olisi mitään suunnitelmaa tai suuntaa. Mä saattaisin olla ihan tosi hukassa ja vaan kotona ja tosi masentunut. Mulla on itsellä auttanut se, että mulla on kuitenkin äiti, joka välittää ja kyselee paljon. Mulla on poikaystävä ja mulla on turvatalo. Ne kaikki on semmosia ihmisiä ja tahoja, mitä oikeasti aidosti kiinnostaa se, miten mun elämä menee ja mitä mulle kuuluu. Ja se, että mä en jäisi vaan kotiin yksin. Mitä enemmän työttömänä on kotona, sitä helpommin passivoituu ja jää sinne kotiin. Eli mä itse pyrin harrastaa tosi paljon, käymään lenkeillä, käymään jossain tapahtumissa, nähdä kavereita, jotain. Kun on edes jotain tekemistä, niin se on aina parempi kuin ei mitään. Yksi isoin asia tietysti on oma motivaatio. Että onko sitä, haluaako tehdä jotain vai ei. Joskus sitä motivaatiota ei välttämättä itseltään löydy, mutta sitten pitäisi osata etsiä ja löytää semmoisia paikkoja ja ihmisiä, mistä sitä voisi löytää, mitkä voisi auttaa. Mutta näin yhteenvetona voisin sanoa, että työttömyys ei ole mitään mukavaa. Mä en halua olla työttömänä, mutta se on välillä tosi vaikeaa päästä töihin tai opiskelemaan. Mutta mä nyt toivon, että mun suunnitelmat onnistuu niin, että mä pääsisin keväällä opiskelemaan. Jos mä pääsen, niin sitten mä luultavasti menen jonnekin työkokeiluun. Toivottavasti tämä video avasi sulle vähän, että millaista on olla työtön tai mitä ehkä työttömät ajattelee. Mä en tietysti voi puhua kaikkien puolesta, mutta mä voin puhua itteni puolesta ja mä uskon, että myös samalla tavalla ajattelevia on muita kuin mä. Ja mieluummin kysykää ennen kuin suoraan tuomitsette. Ja kommentoi alas, jos sä oot ollut työtön tai jos sä oot työtön, että millaista se sun mielestä on. Siinä kaikki, mitä mulla tällä kertaa oli sanottavana. Me nähdään taas ensi videossa. Moi moi!